samanlainen semmonen tasainen rivistö. Hyvä! Takaisin päin. Hyvä, nyt pysyttä kanootissa, että jätä kano. Tässä oottelitta ihan lähellä. Saatte tietenkin meillä olla sellaista halua. Ei vielä Ei maihin. No nyt meillä on tässä 3 porua ja meidän pitäisi tähän vielä 40 saada. Niin millä koskilla me saamme? No. Hyvä! Nyt alkaa olemaan jo ääntä, mutta vielä kovempaa. Kaikki vaan. Siinä tulee semmoinen kasva joku näillä varsinkin mitä ulottaa tuolla rehulla, että siinä se tulee semmoinen pallo tuohon. Joo. Siinä on semmoinen veripallo. Hyvä, pikkusen enemmän voimaa. Enemmän voimaa. Ensimmäinen osuma taulu. Joko loppu. Hyvä! Yes. Hyvä niin. Hyvä Niilu. Oliko sinille? Oli. Hyvä! Yes. Ei ole, se on punainen. Se on kasi. Kossi! Oi. Hyvä Niklas! No niin, jäädä riviä! Wow. Niin, se oli siinä. Sinne sattu. Outi ja Niilo voittajia. Ja Pia ja Nea kakkosi. Mene hakemaan kivikoittia. Mistä sä nyt ampo? Ei sorvia sinne väliin muista. Just. Outi tosi. Ah, meni. Outi kiveen hakemaan. Mee hakemaan, meinaa sanoa toisen. Tässä on tullut ammutaan. Ja samat säännöt kuin äskenkin ja voittaja jatkoon. Tai finaaliin kilpailu alkaa nyt. Kuka osu? Aksu. Elikkä Vidma ja Aksu. Hyvä Pia. Hyvä Pia. Kolmas. Me mennään kuitenkin samalla. Ja sitten Minna ja Aksu. Se on tulossa sieltä jo. Ei se jää. Et nyt käellä sitä. Se irtoo tästä kun nostaa. Ei irronnutkaan. Ota pois vaan se siitä. Ota se. Ja varo. Ota se.
se sillä lailla, että se ei lähde? No voi vitsi, täällä on tullut kohkuun tänne. Ota pois, pidä kiinni siitä kalasta, ettei se lennä. Ei, no niin, ota sitä. Oi, no kulunko se sitä? Kuolit! Ota sun kiinni. Ota nyt se kuva. No vee se tänne. Ihan oikeesti mennä vähän. No ei se haittaa. Se maahan se kala ja pulukas. Tuossa on ainakin 10 kalaa tuossa maun vieressä. Tuo tänne. Näkyykö ne kalat? Joo, siinä on ainakin 10 ahaa. Ota siitä silmaksa kiinni. Ja tuo tänne. Nyt sehän tulisi tuo. Vähän märempää. Äläkää kaatuko. Hyvin tulee loppuun asti. Me ollaan jumissa. No eikä olla, menee nyt vaan eteenpäin. Näiden puujen väli, kun tulee nokka, niin sen verran tehtä tilaa, että mä kyllä väli. Tästä välistä hei. Ylös. Ylös. Hyvin menee, ei oo pitkästi enää. Salla in the middle of nowhere.